oikein miinus alkuloima. Ja vaseeri. 6. Huomio pitkä vase helppo yli jarru 5. Oikein nopea sumppu. Jatkuu. Oikee eri ja vaseri sumppu. Jatkuu pitkä vasen loiva. Jatkuu huomio 4. Pitkä vasen K. Kapenee varo. Jatkuu vasen loiva. Ja notko 7. Oikee täysmiinus yli. Heti pitkä vasen helppo. Kirraa eriks. Huomio jarru 3. Oikee miinus. Alkuloiva kaukee pitkäksi plussaksi. Heti vasen M. Kirra ja heti vasen M. 150 suoraksi. Oikee eri tiukka. 3 vasen eri. 5. Pikkunyppy vasen täys miinus. 5. Nyppy vasen laita sumppu 100. Nyppy 120. Nyt pikkunyppy vasen oikee täys. 5. Vasen täys 100. Huomio notko pitkä nyppy jarru 100. Nyppy 2. Vasen nopee tiukka risteys. 5. Oikee helppo. 4. Vasen loiva huomio 7. Vasen plus yli kirraa miinus tiukaksi. Heti oikee vasen loiva. Ja oikee eri. 3. Oikee M. 6. Lyhyt oikee jatkuu 4. Oikeen sumppu. Huomio jarru 5. Nyt vasen nopea tiukka. Ja oikee loiva yli sumppu. Huomio 5. Oikee hidas. Ja pitkä vasen miinus. 6. Huomio jarru lyhyt oikee yli 3. Oikee nopee. Heti. Huomio vasen loiva. Heti. Oikee vasen eri sumppu. Jarru 2. Vasen nopee tiukka. Ja pitkä oikee plus. 5 vasemmalle. Huomio. Oikee M. Jarru 3 yli. Vasen plus tiukka kapee. 5. Oikee K tiukka yli sumppu. Heti vasen plus alkuloiva. 6. Lyhyt oikee. Ja vasen K kirraa. Ja oikee K kirraa plussaks sumppu. Ja vasen M. 7. Pitkä oikee K aukee ylös. Huomio 8. Lyhyt vasen. Ja nyppy heti oikee plus tiukka hämää. 3. Huomio vasen eri. Jarru 3 vasen taka. 3. Pitkä oikee K kirraa taka. Heti vasen nopea aukee. 2. Lyhyt vasen eri. 4. Huomio lyhyt oikee eri. Jarru 4 alas. Vasen taka. 4. Pikkunyppy 1 vasen K pidä. Ja oikee nopee älä. Sumppu. Heti vasen yli. Ja on nyppy oikee nopee. Jatkuu nyppy oikee K, älä. 5. Lyhyt vasen eri, heti pitkä oikee eri keskellä yli. Huomio 3, alas. Vasen K, kapee sumppu. Heti lyhyt oikee eri. Jatkuu 5. Oikee eri. Ja vasen eri, 6 yli. Vasen M, tiukka, kapee sumppu. Jatkuu vasen helppo ja huomio jarru 4, lyhyt vasen 2, oikein nopea tiukka. Risteys aukee pitkäksi helpoksi ja lopussa yli. 3, vasen M. 3, oikee loiva. 5, vasen K tiukka yli risteys. Jatkuu 3, vasen eri varo ja nyppy vasen laita sepin reikä. 3, oikee eri. Ja huomio pitkä vasen helppo 3. Oikee K tiukka. Huomio 7. Vasen miinus tiukka. Ja oikee nopee kirraa miinus tiukka.
kolme. Oikee plus alkuloiva, kaksi, vasen hidas. Ja oikee nopee, älä aukee. Kaksi, vasen eriälä. Huomio neljä. Vasen nopee, pehmee. Ja oikee rivaro, sumppu. Viis. Huomio lyhyt, oikee loiva yli, sumppu. Kolme, oikee plus. Heti vasen nopee. Ja oikee eri. Se vasen eri reikä. Ja pitkä oikee eri yli, kirraa MX, sumppu reikä. Jatkuu, huomio lyhyt, oikee eri, sumppu. Jarru neljä, vasen nopee, tiukka. Ja heti pitkä oikee miinus. Tuossa heti pitkä oikee miinus. Kaksi, vasen hidas kiviä. Ja oikee eri. Heti vasen M. Ja huomio oikee M yli, sumppu. Jatkuu lyhyt oikee M. Heti vasen nopee, tiukka. Heti pitkä oikee eri. Heti nyppy vasen K. Kaksi. Oikee M, heti lyhyt vasen eri. Kolme. Oikee K, sumppu. Jatkuu pitkä oikee loiva, kirra vähän. Heti nyppy lyhyt vasen eri. Ja oikee K. Heti vasen oikee loiva yli. Huomio kolme, vasen nopee risteys. Neljä. Lyhyt oikee loiva. Ja vasen eri. Ja oikee helppo yli. Kaksi. Vasen K kiviä. Ja huomio pitkä oikee M jatkuu. Jarru kolme. Oikee nopee. Neljä. Pitkä vasen nopee. Huomio kuus. Oikee loiva yli. Kirraa nopeeks. Alkuloiva. Neljä. Vasen eri tiukka, älä. Huomio neljä. Pitkä vasen M kirraa pitkäksi plussaksi. Kolme. Oikein nopea alkuloiva. Ja huomio vasen M kaksi. Oikee miinus aukee tilaa. Neljä. Lyhyt oikee eri, älä. Kuusi yli. Pitkä vasen M liukas irtosoraa ja kiviä. Ja oikee M. Kahdeksan. Vasen loiva varo. Heti oikee helppo yli. Seitsemän. Vasen täys. Kuusi. Oikee eri alkuloiva. Neljä. Huomio pitkä vasen loiva. Jarru viis oikee plus. Ja lyhyt vasen M yli. Kaksi. Huomio oikeen tiukka. Ja vasen M. Ja oikein nopealla kapee. Heti vasen nopee. Kaksi. Oikee plus. Ja nyt oikee laita pitkä vasen loiva. Viis. Pitkä oikee helppo. Sata. Vasen eri reuna kiviä. Neljä. Lyhyt oikee eri 150. Vasemmalle. Oikee eri kapenee. Neljä. Vasen loiva maali. Feel the adrenaline in a World Rally car. Get WRC Plus with exclusive onboard videos now.